niin, uusi yritys eli morjesta pöytään. Valtsun mokoma tuhosi edellisen otoksen, joten kokeillaan uudestaan. Jees, työviikko on puolessa välissä, eli 3 työpäivää lusittu ja 4 edessä. Se on onneksi tuo lumisade hieman helpottanut. Tuossa on noin 2 ensimmäistä päivää olleet melko mielenkiintoisia ajosuoritteita täynnä, kun tuolla on pitkin Lohjaa ja pääkaupunkiseutua tuon taksin kanssa ajellut, mutta hengissä näköjään tässä vielä ollaan. Ammattikuskina näin, totta kai teen itsekin virheitä, mutta tuolla näkee sellaisia ajosuorituksia, että en yhtään ihmettele, että on monen auton ketjukolareita ja autoja ojassa. Aivan käsittämättömiä ohituksia saati muuta. Mutta on tuolla lumella se hyvä puoli, että vaikka minua henkilökohtaisesti vituttaa raapia aamulla lasit ja kaivaa auto hangesta, niin kyllä se työmäärää lisää ihan kiitettävästi, että painetaan tässä nyt sitten loppuvuosi täysillä ja hellitetään vähän tuossa vuodenvaihteessa, niin sitähän pitää tietysti juhlistaa. Sitten se alkaa taas rauhallisella arkimeiningillä, näin voisi kuvitella. Joulusta vielä palatakseni tästä näin, että mitään varsinaisia jouluvalmisteluja ainakaan meidän huusholliin ei ole tulossa. Monet hässästävät kinkusta ja joulukuusesta ja joululahjoista, mutta meille ei ole tulossa niitä oikeastaan yhtään. Aion ostaa vain 2 lahjaa äidilleni ja sitten tuolle naiselle, joka asuu meillä. Eiköhän niillä selvitä. Uskoisin. Kyllä. Mielestäni vähän yliarvostettu tämä jouluhässäköinti muutenkin, että lapsiperheistä sen nyt ymmärtää, että lapsille pitää olla kaikki puitteet kunnossa, mutta ei myös on kuuset ja lahjat ja jouluruuat, mutta tänä päivänä kukaan lähestulkoon ei noita perinteisiä jouluruokia syö, joihin itsekin lukeudun. Ainoastaan noita laatikkoruokia nyt mielestäni ei voi ihmiset syödä ja kukin nyt on mitä on. Mutta kukin tallaa tyylillään ja jollain on vain kerran vuodessa, isänpäivä sentään joka syksy. Kyllä. Että. Huomenna onneksi ei tarvitse ihan heti aamusta lähteä töihin niin kuin tässä 3 edellisenä päivänä. Täytyy vetää tämä viimeinen joulurutistus kunnialla, niin voi sitten hyvällä omalla tunnolla huilata nämä 2 päivää. Joista ei tietenkään mitään lomakorvasta saa, koska olen yrittäjä. Mutta itsepähän olen ammattini ja urani valinnut, että sillä viisi. Mutta eiköhän tämä ollut tällä kertaa tässä. Joulupostia en tällä kertaa viitsi alkaa tässä availemaan. Odotetaan, jos joku muukin muistaisi minua vielä tällä viikolla, joten katsotaan perjantaina sitten, jos niitä tulee lisää. Ajellaan varovasti ja eletään ihmisiksi.